Joopa joo. 29. päivä, marraskuuta ja tiistain päivä. Täältä on nyt meidän vieraat lähdössä Pattijoen suuntaan. Olisi ollut mukava turista vielä useampi päivä, mutta lomallahan on aina kiirus. Tämmöisellä autolla lähdetään Pattijoen suuntaan. Tai lähtevät, ei myö lähetä. No kyllä, kun... Joo, ja ei minäkään pysty lähtemään. Minulla on taas kiire täällä suunnassa. Ei siinä mitään. Ei siinä, mutta tuota niin... Tätä täytyy enää morjettu tässä. Niin, ja ei muuta kuin tervetuloa milloin vaan uudestaan. Mulla jäi pullo tänne. Siellä on pullo jemmassa. Ja... Nimellä, niin milloin tuun tänne päin. Niin... joo, se säilytetään ei, siellä. Joo, se on siellä. Että älä anna noille juopolle niitä. Ei anneta, ei anneta. Mitä tiedä milloin, tämä helikopterillakin on käymään. Rikasta, koska eilenhän kato tehtiin se. Joo, soita ensin ennen kuin tuut helikopterilla, niin tuota tehdään riisipellolle vähän tilaa. Joo, tuota tuon peinulle, niin katollekin. Niin. Oikein oli mukavia, kiitoksia. Kiitoksia. Kuin myös. Palataan. Emänälle joo. Samoin, palataan. Tulkaa käymään Suomessa joskus. Ja koirat morjens. Niistä tuli ystäviä nopeasti. Niistä tullaan. Ei ole äkäisiä kukka. Ei oo. Koira koiran tuntee aina. Niistä saa kavereita, kyllä. Käytä kukka. Niin. Koirat on mukavia. Joo. Ei muuta kuin hyvää matkaa ja hyvää jatkoreissua. Ja soitellaan tuossa. Ihan olisi ollut pitempään. Joo. Mihinkä sillä semmonen hoppu on? Niin, eihän myö. Maito. Kiitoksia kuin myös. Morjens. Sinnepä lähti. Sinnepä lähti meidän vieraat tällä kertaa. Tai ainakin meinoivat lähteä. Kyllä se siitä lähtö. Joopa joo, sinne se jäi iso teen pullokin tuonne pajan nurkka. Joopa joo, sinne se lähti iso teen timppa. Laukaa ukko kohti Pattajaa ja saaria ja vaikka mitä uusia seikkailuita. Ja meillä oli tässä oikein mukava ilta ja aamu ja vähän yötäkin. Mukava oli turistella ja sieltä kyllä tuota niin tuli mahdottoman hyvät tuliaiset taas kerran. Täytyy sanoa iso kiitos. Iso kiitos isolle teelle. Ja tuota, jos tuossa pöydällä katellaan nyt vähän ensimmäinen homma, niin näistä tuliaisista, niin tuota, se on tässä. Jollakin videolla niin tuota, mainihin, että hemmetti, kun ei meinaa mistään löytää tarpeeksi isoa kahvikuppia, että kun ne on tämmösiä näin pikkupoikasia, niin nyt on. Meinaa on 8,5 desilitran kahvikuppi. Timppa siinä vähän pahoitteli, että tämä teksti ei ole ehkä ihan sopiva, mutta tuota niin arvel, että ei sillä nyt niin kuin tässä käytössä tuolla tekstillä on niin suurta merkitystä, niin tuota niin toi minulle tämmösen näin. Ja täytyy sanoa, että ei tarvitse enää juo kahta kuppia kahvia aamulla. Kyllä pärjää ihan yhdellä kupillisella. Ja tuota, miksei siitä mene sitten vaikka olut tai joku muunkin. Tämä on tukeva ja hyvä kuppi ja tulee kyllä käyttöä. Tulee kyllä käyttöä tälle, kun minulla on semmoinen tapa, että keittelen aina tuota kahvia, niin sitä, se saattaa seisoo monta tuntiakin aina. Pikkuhiljaa lipittelen siitä, kun pian taukoa, kun touhuilen tässä kaiken näköistä. No vähän semmoinen kahvilalli, että se
Se ei ole niinku edes kuumaa se kahvi enää. Siitä otetaan. Ja tästä nyt kelepaa kyllä ottaa. 8,5 desiä, kun huitasoo kahvia, niin pitäis kyllä ainakin enimmät unihiekat karista silmistä pois. Joo, se lähti timppa sinne vaimon kaverin kyyvillä Pattajan suuntaan ja tuota. Siellä tosiaan on nyt, siellä on nyt sitten 3 YouTube-kanavan kautta käyneen kaveri vaijoo pullo tuolla hyllyssä, ja on sovittu sillä lailla, että jos ja kun seuraavan kerran nähdään, niin sitten korkataan sieltä, tai ei sitä enää tarvitse korkata, mutta jatketaan tuota touhua. Joku sitä aina ritisoi, että pitääkö sitä aina törpötellä sitä alkumahoolia. Mutta kyllä se nyt minun mielestä oikeastaan kuuluu ihan mukavasti aikuisten ihmisten rauhalliseen mukavaan illanviettoon. Ja Timpan kanssa oli ihan mukavat turinat tuonne ihan aamuyön puolelle istuttiin. Ja aamullakin tuossa sitten vielä jutusteltiin useampi tunti. Ja varmaan olisi riittänyt vielä tosiaan juttua kyllä useammallekin päivälle. Timppa oli ihan mukava ukko. Terveisiä vaan sinne. Ehkä oot jo siellä saarilla, kun tämän näet. No, täällä tullut minulle viesti. Joo, palataanpas kohta asiaan. Joo, oli tosiaan hieno kyllä tämä kahvimuki homma, niin siinä voi niin kuin nähdä, että minkälainen on. Tämä nyt ei ole mummimuki, mutta tämä on niin kuin vastaavan kokoinen muki. Niin jos näitä vertailoo, niin on melkomoinen koko ero. Tämmöisestä, kun pistä juuvaan nyt niin kauan sitten kahvia, kun minä taas sen sitten varmaan jossakin vaiheessa säreen. Toivottavasti ei, mutta niin siinä tahtoo käydä. Ai niin joo, niin se piti vielä sanoa tässä, että katsotaanpas kohta vielä, miten mahtavia tuliaisia sain sitten muuta tuolta Suomesta. Timpalla oli hyvät tuliaiset matkassa ja kiitos niistä. Oli kyllä mahtavia juttuja, mitä sieltä Suomesta päin tänne kantaantui. Käydäänpäs kahtomassa, mitä sieltä tuli. Joo, ja katsotaanpas nyt vähän. Nämä oli kyllä ihan mahdottoman hyvät tuliaiset taas kerran. Ei voi muuta sanoa, muuta kuin että kiitellä. Siellä on Timpan tuliaisessa ensinnäkin meidän sinappi ja tämmönen iso. Päästään tekemään taas sinappitestiä tässä jonain päivänä. Jonain päivänä, kunhan keretään. Ja sitten on tuota herran lenkki. Ja meikäläinen pääsee oikein herroiksi. Meidän tehdään uunimakkarata tuosta. Vähän suunnittelin juustoa ja vähän mausteita. Ja uunimakkarata. Sitten oli jälleen kerran tätä Turun sinappia, 3 tuupia. Pannaan jääkaappiin tuonne, niin pysyy hyvänä. Sehän on sinappi hirveän kauan pysyä hyvänä näissä lämpötiloissa, niin tuolla jääkaapissa pysyy paljon kauemmin. Ja sitten, mitä muuta. Tämä oli semmonen, mitä en ole yli 10 vuoteen saanut. Sipulisilliä. On muuten hyvää tänä aamuna, kun tuossa Timpan kanssa syötiin ruisleipää ja sipulisilliä. Minkähän tämä nyt oikein mahtuu tänne jääkaappiin? Laitetaan se tuolle. Ei se voi tippua siitä. Tämä on niin arvokas, että täytyy laittaa tuonne kauemmat tuonne hyllylle. Ja joku nykäisyä sieltä jotakin, niin on sirpaleena, niin pääsee isot alkoon nopea itkuun. No sitten Timppa sanoi, että ei ollut sisuja enää niitä isoja kartonkia siellä niin lentokentällä, niin täällä on sisuja ja
mynttonia ja ruuti pippurisalmiakkia. Ne tuo kyllä natusteltua. Tuo kyllä natusteltua hyvinkin nämä. On siis mahdottomasti kyllä tulijoita. Nämä on muuttunut perinteeksi, nämä turkin pippurit. Pippurit ja ne menee varmaan joskus sitten, kun tuo salmari loppuu, niin salmarin valmistukseen. Ja tullahan sieltä sitten ihan tätä A-liikkeen salmiakki juomaan, mikä oli suklaalla maustettua. Mutta se ei kerennä enää kuuvaa, sen verran loppasuita oltiin Timman kanssa viime yönä. Sitten koulunäkkiä, näkkileipää. Sekin on semmoinen tuote, mitä en ole syönyt yli 10 vuoteen. Sitten on myllykivi ruisnäkkäriä. Nämä on hyviä. Ja kun sieltä pohjoisesta tuli aikaisemmin niitä hapankorkkuja, niin se meni kyllä äkkiä se paketti. Emäntäkin niitä tykkäs rouskutella, niin nyt on iso ja pieni paketti vielä hapankorppuja. Täällä. Tämmösiä. Nämä on hyviä. Ja mikä sitten, ei vielä viimeisimpänä eikä vähäisimpänä, mutta tämä ei ole mehukattia. Tämä on puolukkamehua. Puolukkamehua täällä pöntössä jo, se pannaan kyllä teeseen. Sitäkään ei taimassa ole aikana, niin ei ole näkynä kyllä. Sitten on perunamuusijauhoa. Kulma hyvää perunamuusia saa päästä. Pitää laittaa testinkiin. Testinkiin sekin, että minkälainen siitä tullua. Ja sitten tämmönen suomiviiri ja lippuviirinauha tässä lukkoon. Suomi viiri ja tämmönen pitkä nauha. Nauha ja Timppa sinä sanoi, että sitten kun rakennat saunan, niin laita se siihen saunan seinustalle roikkumaan suomi viiri. Viiri niin on hyvän näköinen sitten. Siinä ne taisi suurimmilta osin olla, niitähän oli aika paljon. Hyvät on tuliaiset. Kiitoksia vaan Timpalle sinne, ruuvun toiselle puolelle. Ihan mahdottoman hyvät tuliaiset. Joopa joo, enpä ole ihan varma, että tulko siinä kaikki nyt, mitä siellä tuliaispaketissa oli, kun en kerennä silloin kuvaamaan, kun niitä purettiin tuonne kaappiloihin, mutta kyllä siinä ainakin lähes kaikki oli. Aurinkoinen on keli vielä, 33,5 astetta lämmintä. Ja täytyy tietenkin välittää kiitokset myös sinne Timpan vaimolle kanssa, koska sehän oli nyt kuitenkin kimpassa tuossa tuliaishommassa myöskin. Eikä pelkästään Timpalle, vaan koko poppolle. Kello alkaa olla 3:30 ja rupes kahvihammasta tuossa pakottaa, niin taidan lähteä tuonne vammun virmalle niin kuin tämmöselle myöhäiselle päiväkahville. Pallaillaanpas kohta asiaa. Joopa joo, lähdetäänpä peltotarkastuskierrokselle vielä tälle iltapäivällä iltasella. Täältäkin on veslaskena jo kokonaan, ei oo. Ne varmaan nämä viljelijät meinaa tehdä riisipeltoa enää tänä vuonna, vaikka se tilanne on joillakin paikoilla semmonen, että kun sitä vettä ei ole, vaikka on tuluva justiinsa niin kuin laskehtina täältä, että vettä on ollut liikaa, mutta kun näillä alueilla niin
ei ole niitä vesivarastoja, ei ole vesialtaita. Se loppuu tuo vesi virtaamasta tuonne kaastelukanavaan, niin se ei kauan riitä. Mikä tuonne jää seisomaan sitten vesiin. Muutenhan ne olisivat kyllä joku tulvaan laskenut, niin kylväneet riisin noille pelloille. Mutta kun se on tosiasia, että kuivakausi alkaa nyt ja ei tule vesisatteita ja tuolla joessa puttoo veenpinta ja jos ei ole omia vesivarastoja, mihinkä voi varastoida sitä vettä, niin siinä kävi sillä lailla, että se riisi kuivasi sinne peltoon. Siinä vaiheessa, kun nämä kaastelukanavista loppuu vesi. Eli tuo tuommoinen mieletön tuluva, niin on noiden peltojen kannalta, niin se on aika ikävä asia. Yleensä sitä vettä virtaa täällä sieltä kesältä tuonne lähelle vuojenvaihetta asti, niin sitä virtaa niin kuin jatkuvasti noista kanavissa, niin siinä kerkiä parhaimmat tehdä pariisisatoa ja sitten kellä on omia vesivarastoja ja semmosia paikkoja, niin kerkiävät tehdä 3-4 riisisatoa yhden vuoden aikana parhaimmillaan. Mutta nyt kun alkaa taas tosiaan tää kuivakausi, niin seuraavan kerran sitä vettä on otettavissa lisää tänne kanaviin, niin vasta sitten niinku ensi kesään. Täällähän on vielä märkää näköjään. Se valuttelloo tuolta yllältä tuota vettä tähän. Nyt mennään kyllä raukoilla rajoilla, että vähän ajattelin, että olisi täälläkin jo kuivanna. Vasta pesty mopoon, niin eipä sinne nyt auta. Se on mäntävä tuosta yli ja sit se on taas ihan kurassa. Nyt on kengät kurassa ja mopo kurassa sit taas. Toissa päivänä pesin mopon. Niin ei oo kannattanut. On tuolla vielä tuolla tien takana, niin kun se ei pääse tuohon vestulta oikein mihinkään, niin se itkettää sen tähän tielle, niin sen takia täällä on näin kuraasta. Se heittää vielä tuonne kanavaan pahimmillaan. Niin on siellä vielä vettä liikoo meidän pelloilla. Ei pääse vielä millekään näillä pelloilla, kyllä. Saa nähdä miten käy. Mutta meidän vesivarastojen tilannetta tuolla niin ei tiedä, kun ei sinne pääse menemään. Eikä näy vielä ne laajat, että onko sieltä sortuna laitoja, niin jos sieltä karkaa meiltä vet, niin sitten on huono tilanne. Kyllä se virtaa vielä tuosta tien yli tuo vesi. Rupesi iltasella tuulemaan, on ollut älyttömän, tässä par kolme päivää, niin älyttömän hiostavia keliä. Niin kuin ollut ihan tyyntä, eikä minkäännäköistä tuulta. Ja pelkkää auringon paistetta. Kuumaa ja hiostavata. Ei täältäkään vielä oikein mitään näe, että onko sieltä sortuna noita penkkoja vai ei, kun siinä on vielä vettä noin paljon. Siellä on enemmän vettä täällä puolella kuin mitä tuossa kanavassa.
Sieltä männöö putki tuolta noin tuonne kanavaan, mutta se on niin pieni se putki, niin alue kun on tämmönen iso, niin se tuota hittaasti kuiva. Mutta eipähän siinä onhan meillä aikoo ootella. Ootella ei me näissä hommissa niin hevosen selässä olla. Ei ollenkaan. Tuolla periaatteessa tuossa keskimmäisellä lohkolla niin voisi vaikka ruveta riisin viljelyyn, mutta se on sen verran korkeammalla, että alkaa niinku olemaan vettä siinä sopivasti, mutta ei se kannata noin pienellä läntillä ruveta tekemään. Täytyy ottaa, että kuivaa enemmän, että vähintään nämä yläpellot täältä ja taikka sitten tuolta toiselta puolelta tietä nuo pellot, niin sitten vasta kannattaa ruveta harkihtemaan etes riisinviljelyä. Katsotaan nyt miten tässä käy tänä vuonna, saadaanko tulille mitään. Täällä on pick upi auto tuolla. Ukko virittelee ootosonkia. Tässäkin on monta näitä tämmösiä näin pampukeppiä, missä on sitten koukku. Sinne pannaan matonen tai sammakko tai joku muu vastaava syötti. Tökätään pystyy sitten yöllä kuljetaan lamppujen kanssa kahtamassa, että onko johonkin tarttuna kalaa. Ja kyllähän se aina johonkin tarttuu. Ja mä tiedän tuo ukon, sillä on monta sattaa. Se on kilometrikaupalla näitä tämmösiä vapoja sillä. Vapoja sillä tuossa aina. Se sitten myöpi aamulla tuoretta kallaa torille, torikauppiaille. Tai myöhän se tietenkin muillekin, mutta pääasia sinne torille männö. Männö sitten kalan saalis. Joo, ja joku tuossa juurikin kommentoi, että millä lailla se puu kasvaa siellä Taimaassa, että onko se yhtä hias kasvusta kuin täällä Suomessa. Tietenkinhän niitä on monenlaisia puulajia. On jotain tosi kovia puulajeja, mitkä kasvaa ihan älyttömän hitaasti. Ja sitten on taas semmosia puulajeja, että niin kuin, mitä minä istutan noita varjopuita, mikä on Jamaikan serry. Se marjakin on siinä puussa, se on älyttömän hyvän makuinen. Niin se on niin kuin täydellinen siihen tarkoitukseen. Se kasvaa nopeasti ja sitten siitä tulee semmonen tämmönen niin kuin iso auringonvarjo. Auringonvarjo, kun se kasvaa ja siellä on kyllä niinku ihan täysin hyvässä pimennossa ja tuuli kuitenkin pääsee puhaltamaan sieltä alta, niin siinä on viileätä. Ja se pimentää sen maaston niin tarkkaa, että siellä allakaan ei niinku juurikaan mitään aluskasvillisuutta kasva sitten kun se vallottaa sitä tilaa. Ja sitten nopeakasvunen puuha on tietenkin tuokin tuolla noin. Mitä näkyy noita eukalyptuspuita. Nehän kasvaa ihan muutamassa vuodessa semmoiseen ihan reiluun ropsikokkoon. Ja sitten kun sä kaajat sen, niin siitä kannosta kasvaa aina uusia puita. Että se on vähän niinku haapa voisi sanoa, sieltäkin kasvaa niitä, mutta tuo kasvattaa vaan siitä kannon kohdalta, se ei kasvata tuolta, ainakaan tämä laji mitä täällä on, niin se ei kasvata sieltä juurista niinku kaukaa, niinku haapakin se ruppaa lisimään vähän joka puolelle. Sitten joku oli ilmeisesti kahtonut niitä vanhoja videoita tuolta, niin kommentoi, että on se täyttäkissä erikoinen tuo kaasuvaijeri, mutta nähtävästi toimiva. Niin sehän on se täktäkin alkuperäinen kaasuvaijeri, se on niinku nimenomaan vaijeri. Ja tälleen peukalolla toimii. Mutta se on niin surkea systeemi täällä riisipelto-olosuhteissa tuommoinen vaijeri, että ei siihen ole luottaminen. Ja sitten monesti tehdään tämmönen narupatentti. Elikkä se täktäkin kaasuhan toimii sitten parhaimmillaan silleen, että on vanha semmonen lipokas, tämmönen.
mikä se nyt on, semmonen varvassandaali. Sitä otetaan ne, mitkä pitää varpaat paikallaan, niin pois. Ja jää vaan se pohjalätyskä semmonen. Semmonen, ja siitä pyöräytetään narun avulla tuota niin, niin siihen putkeen tälleen, että se pysyy siinä putkessa näin hyvin kohdallaan, ja sitä voi käännellä näin. Ja sitten tuota niin, niin siihen pannaan naru, mikä mennään sinne kaasuvipuun, missä on jousipalatteinen toiminto tietenkin siellä moottorin päässä, ja tuota se kaasuhan pitää olla täktäkissä semmonen, että sen saa jäämään tiettyyn asentoon, että ei niinku mopossa, että sitä pitää koko ajan vääntää, kun se tahtoo tuollaisessa vehkeessä olla muutakin tekemistä käsillä, kun tuota sitä kaasua käännellä, niin se on kaikkein toimivin ratkaisu, semmonen kaasu siinä. Elikkä se on niinku tavallaan vakionoppaus kaasu, että kun se patsi johonkin asentoon, niin se pyssyy siinä. Ja sitten mitä minun piti vielä siitä sanoa? Niin, sehän minun piti sitä mainita, että pitää oikein miettiä vähän aikaa, kun tuli semmonen niin tyhjä hetki. Tyhjä hetki tuonne tietokoneeseen, että mitäs minun piti sanoa. Niin se piti sanoa, että kun siinä osaat niin narua ja auton sisukumia ja ei paljon muuta osia ole, niin se on sitten tuolla pelto-olosuhteessa, jos se laukia tuommoinen systeemi, niin se on helppo korjata. Mutta jos sillä olisi tuommoinen vaijeri ja se laukia tuolla pelto-olosuhteessa, niin työhommat loppuu siihen. Sitten pitää ruveta kahtelemaan vaijeria ja varaosia jostakin. Tietenkinhän se voisi olla varavaijerikin mukana, mutta sekin tahtoo olla semmonen homma. Kyllä se kuitenkin jonkun aikaa se vaijeri kestää, niin se saattaa olla sitten se varavaijerikin on niin ruosteessa, että jos ei sitä koko ajan huolla. Mutta noita narun pätkiä ja muita kun on penkin alla, niin sillä saa korjattua tuommoisen mallin kaasu. Kyllä hyvinkin äkkiä ja homma jatkuu taas. Ei tarvii ruuvimeisseleitä eikä muita siihen hommaan. Ei tarvii työkaluja, niin se on osoittautunut kaikkein toimivimmaksi ratkaisuksi tuossa täktäkissä. Semmonen kaasuttelumeininki. Joo, eipä myö tässä nyt muuta aleta. Pitää vaan sen verran aina seurata tuota peltotilannetta, että joko pääsis, taikka milloinka pääsis sinne touhuamaan. Mutta ei vielä pääse ihan lähiaikoina kyllä. Veen pitää vielä laskea. Me mennään tästä pikkuhiljaa kotiin päin. Siellä oli laukaan timppakin päässyt perille pattajalle. Sieltä tuli just vähän aikaa sitten viestiä, että perillä ollaan. Ei se vaan sitä ukkosta kehitä tälle seuvulle. Pitää vaan tuota painostavata keliä, eikä ukkosesta on mitään tietoa, kun se täräyttäis kerran oikein kunnolla, niin sen jälkeen kävis kelit viileämmäks, ainakin vähäksi aikaa. Nyt siihen on vihdosta viimein tullut portti tähän, että tuohon suuntaan ei passaa ajella. Siellä on se hirveä rotko, mistä mä aikaisemmin se koski tuonne pellolle. Eivät ole sitä paikanneet vielä. Semmoista aitaa syntyy tuulle siihen. Hei! Heik! Niin. Kuka siellä haukkuu oikein tien varressa? Joo. Mm.
Joopa joo, niin tuota... Tuossa mainihin tässä aikaisemmin videolla siitä makkarasta, siitä herran lenkistä, niin tuota... Suunnittelin, että jos huunimakkarata siitä tärräyttäisi, mutta kylläpä siinä nyt taitaa käydä niin, että se männä on ihan noin kylmänä suorilta tuota niin suuhun. Mitä ajattelin tuossa päivällä, että mä pikkusen maistan sitä, niin nyt on tullut maisteltua sitten se kokonainen toinen puolikas siitä. Saattaa pian käydä vanha-aikaiset, että tullaan maisteltua se toinenkin puoli. Se on nimittäin aika hyvää makkarata, on pitkästä aikaa tuon tyylinen makkara. Tää ei täältä saa. Tää onhan noita makkaroita, mutta ne on suomalaisiin makkaroihin niin verrattuna suhteellisen mauttomia. Taas joku kimppahaukkuminen noilla koirilla meinaa tulla päälle, kun kaikki pitää haukkua, ketkä ajaa ohite. Joo, se oli kyllä hyvää makkarata. Se oli hyvää tulijainen. On siellä vielä se puolikas jäljellä, ja sitä tiedä vaikka siitä uunilenkki vielä kietastuskin. Tuota joku kommentoi sitten tuota, että eilen kun käytiin siellä Wat Muangilla, että on pelottava patsaspuisto, että varmaan on niinku K18 juttua se, mutta ei se ole, kyllä se on ihan kaikenikäisille avoinna ja tuota... No niin, siellä on naapuri. Tänä avulla taas hirveä suru. Niin tuota... Tuota, kyllä sinne pääsee ihan vauvasta vaariin kaikki. Joo, ja tuota niin... Se on ihan mielenkiintoinen paikka, mutta siitä oli monella vääriä käsityksiä siitäkin asiasta, että siellä on mustia ihmisiä ja valkoisia ihmisiä ja tuota niin että siinä on niinku mustat hakkaa valkoisia, ei se niinku siihen perustu se asia, kyllä ne niinku kertoo sen aikaisissa siiami ajan ihmisistä, mitkä oli hyvin pitkälti noita niinku Kiinan suunnalta ja sieltä tulleita ihmisiä, mistä sitten nykyinen kansa on tänne tuota niin asettuna ja muotoontuna omanlaisekseen kansaksi. Ja se musta värihän näissä uskomuksissa se kuvaa aina niin kuin sitä kuolemaa. Ja tämä, niin kuin tämä patsaspuisto kuvaa sitä, jos sä oot elänyt elämästä väärin, oot juopotellut tai jotakin, niin sitten siellä seuraava elämä ei olekaan niin hyvää. Buddhalainen uskohan perustuu siihen, että kun kuollaan, niin lähdetään niin kuin seuraavaa elämää. Ja mitä paremmin sä oot elänyt se niin kuin ensimmäisen elämän, niin sitä paremmaksi muodostuu se seuraava elämä. Ja sitten nämä on niin kuin tämmösiä, että mitenkä se karma sitten kohtelee seuraavassa elämässä niin sanotusti kärjistettyjä juttuja, että jos sä petät, käyt vieraissa naisissa, juoputtelet ynnä muuta, siellä on esimerkkejä vaikka mistä, niin tuota mitenkä sulle käy sitten seuraavassa elämässä, että pitäis olla kiltisti, että saapi sitten hyvät lähtöpisteet seuraavaa elämää. Ja kyllä niin kuin tuota kaikki saman värisiä on, mutta tuota, niin ne värit vaan kuvaa siinä sitten taas tiettyjä asioita. Minä käyn niistä kaikkia tiedä, mutta se musta kuvaa kuolemaa. Kuolemaa eikä sillä ole niin kuin mitään tekemistä sen kanssa, että on valkoisia ja tummia ihmisiä. Siellä otettiin heti siihen kommenteissa kärkevästi kantaa. Joku siellä kyseli, että mikä siellä on yölämpötila. Niin tällä hetkellä kun kahtoo tuosta, niin 22-24 astetta on yölämpötila. Ja tuota loppuviikolle on luvattu, että saattaisi painua alle 19 asteen. Eli tuota, niin se tarkoittaa sitten sitä, että siellä alkaisi niitä talvimonsuunituulia tulemaan. Ja
kelit kuivahtaa ja sateet loppuu ja päivätkin jää monesti silloin. Se ei ole niinku semmonen, se kestää tuonne johonkin saattaa helmikuulle asti puhallella niitä talvimonsuuneja, mutta ne on semmosia, että ne ei niinku puhalla koko ajan, että se saattaa olla joku viikon pätkä hyvinkin viileätä ja taas lämmintä välissä, mutta kuivaa. Kuivaa ja tuota niin, niin nyt ne periaatteessa on vähän myöhässä ollut. Se vähän yritti silloin joskus marraskuun puolessa välissä puhallella, mutta ei siitä tullut mitään. Sitten tulikin vesisatteita. Mutta kyllä se sieltä vielä tulee. Niin sanottu Taimaan talavi. Periaatteessa se on vähän niin kuin Suomen kesä, että paitsi ettei saa vettä, mutta lämpötilojen puolesta mennään sinne tuota niin Suomen kesälämpötiloihin. Elikkä alle 30 ja yöllä lähelle 20 ja allekin 20 astetta. Mutta tuolla niin kuin pohjoisessa Taimaassa siellä saattaa jopa olla pakkasia. Pakkasia sitten tälleen talviaikaan. Eipähän siinä. Ollut pitkä päivä ja lyhyt yö takana. Ei ollut monen tunnin yöunet viime yönä. Niin tuota, kello alkaa olla 7 täällä Taimaan pamokissa, niin me pallaillaan asiaa ja ihmetellään huomenna uudella videolla lisää. Katsotaan mitä keksitään. Mutta tälle päivälle se on moro.